Reumalääkärin vastaanotolle kannattaa valmistautua huolella. Ensinnäkin kannattaa etukäteen miettiä ja laittaa hieman ylös paperille, että millä tavalla oirekuva on kehittynyt, kuinka laaja se on, mitkä asiat pahentaa, mitkä helpottaa oireita. On myös hyvä tiedustella lähisukulaisilta, että löytyykö heiltä jotakin reumatauteja. Se, mikä on erityisen tärkeää, niin on kirjoittaa ylös ajantasainen lääkelista, koska nykyisin käytössä olevat lääkkeet vaikuttaa reumalääkkeiden valintaan ja toisaalta osa lääkkeistä saattaa aiheuttaa sivuvaikutuksia. Ja ehkä klassisin esimerkki tästä on nesteenpoistolääkkeiden provosoima kihti. Voit helposti ladata kotisivultani esitietokaavakkeen sähköpostiisi, tulostaa sen ja täyttää ennen vastaanotolle tulemista. Näin pystyt varmistumaan, että kaikki tärkeät ja keskeiset asiat on mietitty ennen vastaanottoa ja näin vastaanotto sujuu jouhevasti.